Turussa, Pallivahan kaupunginosassa, seisoo muinainen Pallivahan kivi, 10 metriä korkea siirtolohkare. Kiveen liittyy tarina, jonka mukaan sen on nykyiselle paikalleen viskannut läheisellä Nunnavuorella asunut jättiläinen. Paikallisen perimätiedon mukaan kivessä voi hiljaisina talvipäivinä yhä kuulla jättiläisen äänen. Pallivahalla on myös erityinen merkitys Turun yliopiston kuorolle. Bassojen äänenjohtajan vaihtuessa väistyvä äänenjohtaja vie seuraajansa Pallivahan kivelle luovuttaakseen paikkansa bassojen johdossa. Vallanvaihtoriitin viimeisessä ja vaarallisimmassa vaiheessa Kokelaan on löydettävä jättiläisen ääni Pallivahan kivestä. Vanha äänenjohtaja tarkkailee syvään transsiin vaipuvaa Kokelasta. Kun Kokelas palaa matkaltaan, hän ottaa paikkansa bassojen täysivaltaisena äänen